Ilmaiset sovellukset ovat aika mahtavia. On siistiä pystyä tekemään kaikennäköisiä juttuja, kuten editoimaan videoita ja muuta ilmaiseksi. Mutta ilmaisissa sovelluksissa on joskus isoja ongelmia, ja CapCut, joka on tällä hetkellä pitkään ollut parhaita ilmaisia videoeditoreja, on mennyt siihen ongelmalliseen päähän ja dipannut niin syvälle, että en voi enää suositella sen käyttöä kenellekään. Mistä puhun? No sen uudet käyttöehdot, mitkä antavat CapCutin taustalla olevalle yhtiölle aivan älyttömät oikeudet. Lähdetään puhumaan hieman tarkemmin tästä ja miksi kaikkien pitäisi välittömästi lopettaa CapCutin käyttö. Kuvittele vaikka seuraava tilanne. Olet tehnyt asiakkaallesi upean näköisen musiikkivideon käyttäen CapCutia. Se saa kehuja ja katselukertoja ja kaikki ovat tyytyväisiä siihen. Sitten huomaat, että CapCut käyttää tätä musiikkivideota itse omassa mainoksessaan, ilman lupaa eikä korvaa sillä mitään. Voitko tehdä asialle mitään? No, itse asiassa et, koska olet allekirjoittanut sopimuksen, joka antaa heille tämän oikeuden. Tämä on nimittäin CapCutin nykyisten käyttöehtojen todellisuus. Kun lataat CapCutin tai lähdet sitä muuten käyttämään, joudut hyväksymään sen käyttösopimuksen, ja siinä annat yhtiölle, joka on sen takana, varsin laajoja oikeuksia. Kun otat CapCutin käyttöön, annat ByteDance-yhtiölle, joka muuten omistaa myös TikTokin, ehdottoman, peruuttamattoman, yksinomaisen royalty-vapaan, täysin siirrettävän, ikuisen ja maailmanlaajuisen käyttöoikeuden oikeastaan kaikkea, mitä sen kanssa teet. Mitä tämä käytännössä tarkoittaa? No suomeksi, he pystyvät muun muassa myymään videosi, minkä olet tehnyt CapCutilla kolmansille osapuolille, käyttää videotasi omassa mainonnassaan, muokata sitä niinkin pitkälle, että se on täysin tunnistamaton, luoda johdannaisia tehoksia sen avulla ja jopa kieltää sinua itseäsi käyttämästä omaa sisältöäsi. Ja koska tämä oikeus on peruuttamaton, et voi perua sitä myöhemmin, vaikka poistaisit tilisi. Oikeus säilyy CapCutilla ikuisesti. Entä jos haluat vaikka myydä saman videon toiselle yritykselle? Et voi taata yksinoikeuksia, eli jos olet ammattimainen videoeditori, joka käyttää CapCutia, kaikki mitä teet sillä eivät ole yksinoikeudella myytävissä. Et siis voit tehdä asiakkaallesi videota CapCutilla, koska CapCut omistaa jo oikeudet, joten et voi myydä kenellekään yksinoikeutta videoon, mikä voi toisin pilata kaikki kaupalliset mahdollisuutesi, mitä voisit videon kanssa tehdä. Mutta se pahenee vielä. CapCut saa käyttöoikeuden myös käyttäjänimesi, kuvaasi ja persoonaasi, mikä tarkoittaa, että he voivat käyttää kasvojasi mainonnassa, jopa sellaisessa, jota et hyväksy. Ajattele asiaa vaikkapa niin, että näet itsesi mainostamassa CapCutin tekoälypalveluita, vaikka itse jopa vastustaisit tekoälyn käyttöä taiteessa. Tai ehkäpä kasvojasi käytetään mainostamassa poliittista sisältöä, jota inhoat. Käyttöehdot itse asiassa antavat CapCutille tämän oikeuden. He eivät välttämättä suoraan noin tee, mutta he voisivat. Mutta se pahenee entisestään. Luovutat nimittäin myös kaikki oikeutesi ennakkotarkistukseen tai hyväksyntään kaikista mainosmateriaalista. Eli et voi vaatia, että nimesi mainitaan tekijänä, et voi vastustaa, vaikka he muokkaisivat työtäsi loukkaavalla tavalla, et voi kieltää käyttöä, vaikka se vahingoittaisi mainettasi. Samalla menetät täysin yksityisyyden ja kunnianloukkua suojan siinä määrin, kun laki sen sallii. Tämä tarkoittaa, että et voi myöhemmin vedota siihen, että joku käyttö, mihin sisältöäsi käytetään CapCutin puolesta, loukkaisi henkilökohtaisia oikeuksiasi. Musiikin kanssa toimijoille CapCut on erityisen vaarallinen, sillä käyttöehdot väittävät, että annat heille täyden oikeuden käyttää musiikkisisältöäsi ilman velvollisuutta maksaa rojalteja sinulle tai kenellekään kolmannelle osapuolelle. Tämä sisältää muun muassa levyyhtiöt, musiikkikustantajat, tekijänoikeusjärjestöt kuten teoston, tuottajat ja muusikot. Jos olet tehnyt sopimuksen vaikka levyyhtiön kanssa, CapCutin pelkkä käyttö voi itse asiassa rikkoa sopimustasi. Levyyhtiö voi vaatia korvauksia, koska et ole voinut luvata yksinoikeuksia musiikkiisi. Tämä itse asiassa on myös siitä ongelmallinen, että jos lisensoit musiikkia ja haluat käyttää sitä CapCutin kanssa, et välttämättä voi, koska CapCut vaatii, että heidän pitää saada kaikki oikeudet kaikkeen musiikkiin, mitä työnnät CapCuttiin. Toisaalta teoston jäsenenä sinun pitäisi ilmoittaa royaltivapaat käyttöoikeudet järjestölle. Jos et tee sitä, rikot jäsensopimustasi. Jos teet sen, teosto voi kyseenalaistaa muiden töidesi royaltioikeuden. Yksi käyttöehtojen vaarallisimmista kohdista koskee henkilötietojen paljastamista. CapCut voi nimittäin paljastaa henkilöllisyytesi kenelle tahansa kolmannelle osapuolelle, joka edes väittää sinun rikkoneen heidän immateriaalioikeuksiaan. Tämä tarkoittaa käytännössä, että kuka tahansa voi tehdä valheellisen tekijänoikeusväitteen, jonka jälkeen CapCut paljastaa nimesi, osoitteesi ja yhteystiedot tälle kyseiselle taholle. Ja sinulla ei ole mitään mahdollisuutta puolustautua ennen tätä paljastamista. Tällä tavalla väittäjä saa tietosi, vaikka väite olisi täysin perusteeton. Tämä voi altistaa sinut suurille uhkauksille, häirinnälle ja jopa henkilötietojen väärinkäytölle. Kilpaileva sisällön tuottaja voi näin saada tietosi väittämällä sinun kopioineen hänen työtään. Ja trollit voivat käyttää tätä järjestelmää henkilötietojen kalastamiseen.
CapCut voi poistaa käyttäjätilisi milloin tahansa, mistä tahansa syystä tai ilman syytä. Heidän ei tarvitse varoittaa sinua etukäteen, perustella päätöstä, antaa aikaa varmuuskopioinnille tai palauttaa edes maksettuja tilausmaksuja. Käytännössähän tämä on ihan valtava ongelma, jos ajattelet vaikkapa työn tekemistä CapCutilla. Jos käytät CapCutia vaikkapa päätoimisesti sisällön tuotantoon, vuosien työt voivat kadota saman tien, asiakasprojektit tuhoutua kesken, etkä saa mitään varoitusta ennen tätä poistoa ja palauttaminen on mahdotonta. Ja syy voi olla mikä tahansa. Joku algoritmi tulkitsee sisältösi väärin, kilpailija tekee valheellisen ilmiannon tai yritys päättää yksinkertaisesti vaikka vähentää käyttäjiä. Sitten muutamia todella pahoja. Käyttöehdoissa muun muassa on kohta, joka velvoittaa, että sinun täytyy puolustaa ja korvata CapCutia kaikista vaatimuksista, mitä tulee esiin. Suomeksi tämä siis tarkoittaa, että jos CapCut vaikkapa käyttää videoitesi väärin ja joku haastaa heidät oikeuteen, sinä joudut maksamaan heidän lakimiehensä, oikeudenkäyntikulunsa, mahdolliset korvaukset ja omat lakimiesi. Samaan aikaan heidän vastuunsa sinulle missä tahansa tilanteessa on rajoitettu $50. Jos pystyt osoittamaan CapCutin aiheuttaneen sinulle jotain vahinkoja, asiakkaiden menetystä tai mitä tahansa muuta ja haastat heidät oikeuteen, $50 on maksimikorvaus, mitä voit saada. Eli käytännössä sinulle ei korvata yhtään mitään, mutta missä tahansa tilanteessa sinä olet se, joka joutuu maksumieheksi. CapCutin juridinen rakenne on varsin monimutkainen. Sen pääyhtiö on Singaporessa toimiva ByteDance Ltd, mutta toisaalta Yhdysvalloissa toimii myös ByteDance Inc. Ja hyväksymäsi käyttöoikeussopimuksen mukaan kaikki riidat ratkaistaan Singaporen lain mukaan ja välimiesmenettelyt Singaporessa englannin kielellä. Suomalaisena käyttäjänä sinulla on hyvin vähän oikeusturvaa, jos haluat ikinä haastaa heitä oikeuteen. Sinun täytyy matkustaa Singaporeen, jossa välimiesmenettelyt todennäköisesti maksavat kymmeniä tuhansia euroja. Prosessi on totta kai englanninkielinen, ja koska Singapore ei ole EU-maa, EUn kuluttajansuoja ei myöskään päde. Hirsikkana kakun päälle, jos mitään tapahtuu, sinulla on vuosi aikaa saada lakiprosessit etenemään, koska siinä jälkeen sinulla ei ole oikeutta vaatia yhtikäs mitään. CapCut kuitenkaan siis ei ole vain ilmainen editointiohjelma, se on eräänlainen tiedonkeruukone, joka muuntaa kaiken luovuutesi yhtiön omaisuudeksi. Jokainen video, jonka lataat, tekee sinusta vähän niin kuin köyhemmän ja heistä vähän rikkaamman. Mitä nyt kannattaisi tehdä? No ensinnäkin varmuuskopioi kaikki sisältösi ulos CapCutista välittömästi, lopeta uuden sisällön lataaminen palveluun, kerro tästä muille, joiden tiedät käyttävän sovellusta, ja vaihda ehdottomasti toiseen editointiohjelmaan ennen seuraavaa projektia. Nyt kannattaakin harkita korvikkeita. Jos haet ilmaisia sovelluksia, millä korvaa se, muutamia vaihtoehtoja. Jos kaipaat jotain edistynyttä, tsekkaa DaVinci Resolve. Se on täysin ilmainen ihan ammattitason ohjelma, joka ei vaadi oikeuksien luovuttamista. Se on myös täysin offline toimiva, eli tietoja ei tarvitse lähettää mihinkään pilvipalveluun. Sen takana on Blackmagic Design, joka on vakiintunut ja luotettava yhtiö. Muita vaihtoehtoja ovat muun muassa Adobe Premiere Pro, jos kaipaat myös tämmöistä Pro-vaihtoehtoa, mikä nyt on kuitenkin hieman kalliimman puoleinen, mutta Adobea voidaan myös pitää luotettavana. Sonyn entinen Vegas Pro-paketti on myös erittäin pätevä, siitä löytyy useita eri hintaisia vaihtoehtoja. Peruskäyttäjille sopivia editoreja on myös Movavin Video Editor, joka sisältää yllättävän paljon valmiita tehosteita ja voikin olla itse asiassa CapCutista siirtyville varsin hyvä vaihtoehto. Toki ei myöskään ilmainen, mutta lisenssit alkavat parista kympistä, mikä tekee tästä aika halvan vaihtoehdon ottaa käyttöön. Mikäli kaipaat ilmaisia vaihtoehtoja, pilvipohjaisia vaihtoehtoja löytyy useita, esimerkiksi Microsoftin Clipchamp, tai sitten avointa lähdekoodia muun muassa OpenShot, KDNLive ja Shotcut ovat täysin ilmaisia. Lisäksi jos käytät vaikkapa Mac-konetta, sieltähän löytyy suoraan sisältä iMovie, joka myöskin on varsin passeli käyttää. Älypuhelimeen löytyy myös parempia vaihtoehtoja. Suosikkini älypuhelimeen heittäen on Vita. Vita on ilmainen käyttää ja mahdollistaa kaikennäköisiä toimintoja, jopa sen vesileiman saa asetukset otettua pois päältä. Ja itse asiassa ironisesti jokaisella näistä nykyisistä sosiaalisen median palveluista, mihin voit laittaa pystyvideoita, on omansa. Eli YouTubella, Instagramilla on molemmilla omat editorinsa. Ironisesti TikTokin sisäinen editori ottaa vähemmän oikeuksia, eli jos haluat TikTokiin tehdä pystyvideoita, niiden tekeminen TikTokin sisällä sen sieltä käyttäisit nyt CapCut-sovellusta toistaiseksi antaa sinulle enemmän laillista turvaa tässä. Muutama yleinen vinkki vielä, koska tämä ei ole ainoa ilmainen sovellus, kun lähdet hyväksymään käyttöehtoja. Muutama termi, mitkä yleensä viittaavat vaarallisiin käyttösopimuksiin, on hyvä pistää merkille. Ensinnäkin peruuttamaton, eli irrevocable.
toinen on ikuinen, perpetual, royalty-vapaa eli royalty free, maailmanlaajuinen, worldwide ja siirrettävä eli transferable. Niiden yksittäinen läsnäolo käyttäjäsopimuksessa ei välttämättä ole ongelma, mutta kannattaa katsoa, löydätkö näitä termejä käyttäjäsopimuksesta, ja jos löydät, mitä niiden ympärillä kerrotaan, mihin ne liittyvät, koska käyttäjäsopimus saattaa sieltä aikamoisia ansoja. Lähtökohtaisesti, jos siellä on tämmöisiä termejä, silloin saattaa olla hyvä harkita, että käytätkö palvelua ylipäätänsä. Mutta mitä mieltä olette? Uskaltaako CapCutia vielä käyttää? Onko se niin näppärä, että kaikki tämä, mitä menetämme käyttäjäsopimuksessa, on sen arvoista? I don't know what you think you're going to get out of this, but believe me, whatever it is, it's not worth it. Onko tämä turhaa pelottelua, eli ovatko nämä käyttöehdot enemmän teoreettisia, eivätkä koskaan nämä uhkaskenaariot toteutuisi? Mikä on itse asiassa todennäköistä, CapCut ei välttämättä, vaikka sillä olisi kuinka laajat oikeudet sisältöösi, käytä kaikkia näitä oikeuksia, mutta osa näistä on niin vaarallisia, että en kyllä henkilökohtaisesti ottaisi riskiä, oli editori miten hyvä tahansa. Varsinkin, koska varsin hyviä muita editorsovelluksia löytyy markkinoilta ilmaisena sekä maksullisena. Pistä kommentteihin omat mielipiteesi ja jatketaan keskustelua siellä. Toivottavasti tästä videosta oli hyötyä. Jos oli, muista tulla tilaajaksi. Kanavallani nimittäin oppii uutta digitaalisesta maailmasta, tekoälystä ja sen sellaisesta joka ikinen päivä. Kannattaa totta kai myös liittyä jäseneksi YouTubessa, sillä tavalla näet tulevat videon etukäteen ja voit tukea kanavan toimintaa. Olen erittäin kiitollinen jokaisesta jäsenestä. Jos haluat tukea muuten, muista, että jokainen tykkäys tai kommentti ja sekin, että katsoit videon loppuun asti, totta kai auttaa kanavaa ja olen niistä myös kiitollinen. Me voimme kiittää ja kuittaa.